No niin, tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen Navika Lahden Lapuan korikopratotteluun. Päätteeksi paikalla päävalmentaja Tilkka Palviainen ja Derek Creighton, pelaajista Jussi Turja ja Aleksi Alanen. Jos aloitetaan vierasjoukkoista, niin Jussi, mitkä sinä näet tämän päivän ottelun käännekohdiksi? Tasaisesti se siinä meni tuota peli eteenpäin, ja vaikka meillä vaikeuksia oli siinä, kun he puolustivat tosi hyvin Kyle Fokia siinä tota niin, ja Kyle ei välillä luopunut sitä pallosta tarpeeksi nopeasti, niin oli vähän vaikeaa, mutta pysyttiin pienessä johdossa puoliajalle, ja eli siinä Namika sitten teki kolmannen jaksolla runin ja piti sen loppuun asti, että en mä näe siinä sen kummempia taktisia juttuja. Näetkö Markus Kitsin loukkaantumisessa mitään kulminaatiopistettä? No ei, kyllä se jotenkin näkyy se meidän, en tiedä mikä siinä oli, energia lopahti, Lahti pelasi vaan kovempaa jo vähän ennen siinä, kun Kitsi sai sen osuman päähänsä, että ei siitä kannata selitellä kyllä mitään. Ei mitään, 5 peliäkö? Joo, 5 peliä jäljellä ja jokaista lähdetään voittaa ja katsotaan sitten mihin se riittää, että ollaanko playoffissa vai ei, että kovaa loppua sitten. Tänään minuutteja vajaa 10, miltä mietit? Ensinnäkin omasta panoksestasi voittoon ja koko joukkueen työskentelystä tänään. No totta kai lähin tekee sitä, mitä oli itselle annettu tai on ollut oma rooli koko kauden oikeastaan. Että sen verran, mitä sitten pääsee kentälle, niin antaa oma itse kaikkensa ja antaa parasta. Ja mun mielestä me onnistuttiin tosi hyvin siinä, mitä oltiin suunniteltu, että puolustetaan toi Kyle Fogg pois kokonaan oikeastaan pelistä. Että aika moni varmaan ihmetteli katsomassa, että mitä me tehdään, jätetään pelaaja vapaaksi, mutta olihan kyllä ihan suunniteltu juttu. Mutta alku oli aika tahmeet meiltä hyökkäyspäässä, liikaa menetyksiä taas, mutta sitten kun saatiin tota niin, jutun juonesta kiinni siinä vaiheessa tuossa kolmannessa erässä, niin oikeastaan tuntui, että ei ollut oikein mitään hätää enää sen jälkeen sitten. No, kyllä sanoisin niin, että lähdetään voittamaan jokaista peliä. Turha meidän vielä tässä vaiheessa murehtii mitään, että kun voitetaan noita pelejä, niin ei tarvitse mitään sitten miettiä. Tietää tasan tarkkaan kyllä, missä vaiheessa niin ollaan tuota sarjataulukkoa. Sitten kun voitetaan vaan pelejä, niin kyllä päästään, että no, se on muutama joukko ihan parin pisteen päässä yläpuolella niin kuin meidän edellä, että saadaan niitä kiinni. Kaipa voi kohta sitten ruveta katsoa, että ketä sieltä sitten playereista tulee vastaan, kunhan vaan voitetaan pelejä. Et ei mistään muusta takia kuin siitä ihan omasta tekemisestä. Turhaan ruveta katselemaan muiden pelaamista. Luottaa omaa tekemiseen. Derek, your comments about the game? It was a tough game. We came in, we played quite good. I thought for 3 quarters, in the fourth period, we didn't play as well as I thought we should have. Offensively and defensively, they did a good job defending Kyle today. You know, they throw different looks at him defensively, and we didn't, you know, we didn't take care of the ball. We only had 12 turnovers, but those 12 was very costly because they was able to get out and get easy baskets and things like that. I thought also we didn't shoot as good as we normally shoot from the field today. Give credit to their defense, but still we have to do a better job offensively. Ilkka, mietteet tästä tiukasta taistosta. Kolmas matsi viikkoon, selvä kasvojen pesupaikka Lappeenrannan rökäle tappion jälkeen ja iso hatun nosto päästä pelaajille, että millaisella ilmeellä he pelastaneet tässä näin. Että oli varmasti väsyneitä pelaajia ja siihen, että jos väsyneenä pystyy noudattaa pelisuunnitelmaa noin hyvin ja toteuttaa sitä, niin on äärimmäisen ylpeä pelaajista. Meillä oli hyvä, me onnistuttiin tänään kyllä hyvin. Me onnistuttiin siinä pakkipäässä hyvin. Siinä jäi eka neljänneksellä sinne jäi muutama sellainen heitto, että mitä ei olisi haluttu antaa ja niille pelaajille, kelle ei haluttu antaa niitä. Ja sitten siellä muutamassa tilanteessa niin kun me hävittiin puhtaasti taistelupallo ensimmäisellä puoliajalla, että ei saatu riistoa, mikä oli tarjolla meille, tai ei saatu levypalloa, mikä oli tarjolla meille. Ja sen jälkeen niin kuin hyvä joukkue niin kuin Lapua niin rokottaa siitä välittömästi. Mutta toisella puoliajalla mun mielestä, että mikä tämän käys meille sitten, me saatiin semmoinen ekstra niin kuin määrä sydäntä tuohon hommaan lisää. Ja mun mielestä siitä osoituksena muun muassa se, että Roope Suonio tänään niin 3 hyökkäyspään levypalloa tosi tärkeisiin paikkoihin tuossa pelissä.
Ja vaikka se oli paljon siihen, että nämä taistelupallot rupesi jäämään meille. Et me onnistuttiin omassa puolustuspäässä mun mielestä tosi hyvin ihan niin tuota ottelu alkuun lukuun ottamatta. Ja totta kai siihen, että myös siihen, että pysyttiin siinä pelisuunnitelmassa ja gameplanissa, että mikä oli. Et vaikka vastustaja heitti alussa sisään ja heitti ekapuolella 50% kolmeen pisteen heitot ja pari semmoista niinku heittoakin sisään, mitä ei niinku ihan laskettu, että niin kuin ei ole heittäjiä ne pelaajat, niin siihen, että me kuitenkin jaksettiin toteuttaa ja pysyttiin siinä, mitä yritettiin tänä. Hyvä suoritus pakkipäässä. Harva jengi pystyy Kyle Foggin niin kuin pitämään noin alhaisessa lukemissa. Niin kuin toi Allu sanoi, että yleisössä saattoi näyttää vähän, sit, miksi on aina yksi mies vapaana, mutta se on matematiikkaa, jos Kyle Fogg ottaa kahdella, niin yksi siellä jää. Joo, kyllä, ettei siinä sit vaan se, että meillä oli harjoiteltu tiettyjä asioita, että miten me tullaan rotaatioon ja keihin pelaajiin lopetetaan rotaatio, ketkä jää vapaaksi. Nämä ei ihan täysin toteutunut siihen. Tietysti se on vaativa puolustus tuossa noin, mutta paremmin ja paremmin päästiin mukaan. Jesse Perrykaan meillä oli jonkun verran ongelmia tuossa noin ja siihen, että hänen varalleen myös oli suunniteltu siihen, että hieman erilainen tapa puolustaa häntä, miten me puolustettiin, mutta niin meidän isot pelaajat korjasi ihan omalla yksi tekemisellään siinä, että Peri jäi kuitenkin pisteestä huolimatta, niin joutui ottaa tosi paljon heittoja siinä, häirittyjä heittoja.